tässä on. Aloitettu uudestaan se, mikä alkoi 80-luvun alussa, eli tässä kokeillaan magneettikenttiä, magneettisia kenttiä ja magneetteja, kuparia, kristallia, orgoniittia, kvartsikehiä pyramidien rakenteissa, mutta löytyy sitten alkuperäinen tarkoitus ja syy, miksi ne pyramidit tehtiin. Hyvin yksinkertaisilla materiaaleilla haetaan vastausta. Tässä on koekytkentä ja on valtavasti lisätty magneettista. Tässä on raketin laukaisua virtalähde kärkiosa kuparilla vuorattu. Tässä haetaan ratkaisua tähän ongelmaan. Olivatko pyramidit muinoin koneita, kristallikoneita, ajatusenergioita taltioivia parakoneita? Oliko niillä tietoisuus? Oliko muinaisen kristallikoneilla? Onko Marsissa olevilla koneilla edelleenkin olemassa oleva tietoisuus, itse korjaavuus, korjaavako kristallien kiteet ja energiat ja tietoisuus itse itsensä, ovatko ne eräällä tavalla iänikuisia systeemiä, nämä kristallikoneet? Siitä tässä on kyse. Siis mikä oli näiden muinaisten vehkeiden ja laitosten tarkoitus? Jotakin vielä rakennetta ja siihen sisällytetään jotakin, mitä siitä puuttuu, eli kristalleja, orgoniittia tai magneettijärjestelmiä tuonne pyramidin sille, että se tulee sitten, jos ei oikein toimi, niin taideteos tai sen kaltainen juttu.